Tervepä terve, eli minä olen Koodersin Miikka, ja tällä kertaa me mietiskellään, että mitä vattua on analytiikka. No, analytiikka Miikkahan tietää, että analytiikalla tarkoitetaan numeerisen tiedon tarkastelua ja analysointia. Etenkin web-analytiikassa puhutaan sitten pääasiassa melkein ennustamisesta, eli yritetään etsiä säännönmukaisuuksia ja tehdä kehitystoimenpiteitä sitten niiden pohjalta. Vaikka ihan perinteisessä omien kotisivujen analytiikassa voi tarkastella, mitä kautta ihmiset eniten saapuvat teidän sivustollenne, millä sivulla he useimmiten lähtevät, ja vaikka tarkastella, kuinka usein sinne tulee uusia ihmisiä ja kuinka usein vanhat palaavat, esimerkiksi sitten teidän blogikirjoituksien perässä. Analytiikka, miten sitä tehdään, mitä se on, mitä kaikkea siihen sisältyy, podcastissa juteltiin taas lisää, ja sieltä meidät myös löydät, ja te pysykää digitaalisina.